Moikka kaikki! Musta ei oo nyt vähän aikaa kuulunut mitään, mut... Ups. Ei tässä oo mitään kummaa tapahtunut. Kaikki on ihan ok ja koulus menee miten menee. Joo. Mutta... Mä teen tämmösen pikasen videon nyt, että mä teen vaikka paremmalla ajalla uuden. Kun tässä nyt on vähän kaikkea. Joo. Mutta joo, ei tässä kummempaa. Mä teen uuden videon, kun mä kerkeen ja oon miettinyt aiheenkin valmiiksi, niin on sit helpompi tästä tehdä. Mut joo, näkemisiin, moi!